Tästä Jukureiden kolmosketju painaa jälleen alueelle sisään. Julius Vahatalo lyö jarruja päälle. Käyttää viivalle ja tästä Rindellä toimittaa maaliin! Sieltä apua Axel Rindellä, Ranteella kiekon reppuun ja Jukureiden tämän kauden ensimmäinen 5-5 vastaan maali syntyy ja sen tekee juuri NHL on varattu Axel Rindell, parikymppinen Jukurin puolustaja ja Rindell. Kohta 7 minuuttia tulee täyteen ottelun avauserästä. Rudin poikkikentän syöttö on hyvä, Piitulaisen laukaus, seuraava yritys ja Jukurit siirtyy 1-0 johtoon Axel Rindell maalin tekijänä. Ja Rindell jatkaa tehokkaasti. Tämä on toinen maali ja 9. tehopiste tähän kauteen. Lattila voittaa aloituksen. Rindell päättää suoraviivaisesti ratkaista. Ja onpahan kanuna! 20-vuotias puolustaja täräyttää sellaisen pommin, että Lassi Lehtinen ei ehdi silmiään räpäyttää, kun kiekko menee ohi. Ja Jukurit tulee... Tappara syvältä, Henriksson syvältä päälle. Sinne tulee myöskin Schmeichel ahdistamaan. Nyt tulee erinomainen avaava syöttö. Ja laidasta vauhdit päälle. Siitä Huttunen kantaa keskustaa. Jättö taustalle ja Fanasjev laukoo. Kiekko maalin edustalla ja rystypuolelta sisään! Se on Axel Rindell, joka on kruunaamassa iltaa. Illan 3. tehopiste, ensimmäinen maali. Ja Jukurit siirtyy kamppailussa 1-0 johtoon ja on kuskin paikalla tänään ensimmäistä kertaa. Täytyy ihailla kyllä tätä luovuutta näissä suorissa hyökkäyksissä, mitä Jukurin joukkue on tänään esittänyt. Kiekko syvänä, Nikkanen kiekon kanssa vielä pelaa keskustaa! Hui, mikä maalin iskee Axel Rindell! Nyt sahataan ja Jukurit johtaa 2-0. Ensimmäinen tiputus takaviistoon ja vielä siirto. Ja Rindell täräyttää tämän illan toisen pinnansa. Henritius. Ei takajattoa, mutta sen jälkeen taitava jatko vielä Rindell! Ja on se kova Axel Rindell jälleen kerran. Fantastinen osuma. Jos oli eilen kaunis maali, niin nyt sitten pistetään oikein herkkua herkun päälle. Ja Jukurit tulee tässä pelissä tasoihin. Peli on 2-2. Ja ei turhaan niitä maajoukkuekutsuja heitetä näille puolustajille, kun nämä molemmat maajoukkuepuolustajat näyttävät tänään parastaan. Ja katsokaa vielä tämä Henritiuksen peikkaa tuonne takajätön vielä sen jälkeen jättää. Ja Rindell tässä vielä uudestaan pienellä Hyvä vauhti Axel Rindell. Tulee oikeasta laidasta sisään, Rindell tulee ja lähtee laukomaan ja laukookin! Hyvää päivää, mikä laukaus tulee Axel Rindelliltä, joka ratkaisee tämän ottelun Mikkelin Jukureille 3-2. Hyvää päivää, hyvää yötä ja morjesta pöytää. Ei mitään järkeä tuossa laukauksessa ollut. Axel Rindell ottaa sen paudin. Ja kyllä tässä nyt ihan selvästi Rindell on lahjoittanut tuon kiekollisen avauspelaamisen Ohtamaalle. Rindell pääsee paukuttamaan ja Axel Rindell pamauttaa kiekon aivan ylähyllylle ja Raksilassa kaikuu. Tervetuloa Oulun Axel! Alvarez finns inne framför mål också. Skottet letar sig i mål och det är ledning Timrå. Skottet från Axel Rindell som skjuter 1-0 för Timrå. Ansel. Rindell tar ett nytt avslut! Och det är 3-0 Timrå! Sydvass powerplay från hemmalaget som nätar. Lytinen, Hansel. Dahlén släpper läckert. Rindell! Det är backarna som kliver fram ikväll för Timrå. Axel Rindell. Och frågan är... Hansen. Dahlén. Rindell. Och framför mål Hollander. Ny möjlighet för Rindell. I mål! Timrå tar ledningen med 1-0 i numerärt överläge. Och det är Rindell
Med ett precis avslut för sitt första. Axel Rindell. Pääjärvi. Dahlén stormade mot mål. Får loss den här andra pucken också. Hittar Hansel, mytar. Det är farligt. Det är för motståndaren. Kommer in. Till slut kan inte ens Filip Larsson stå emot. Pucken ur zon, men lyckas inte med det. Rindell. Men ny avslut, och vilket avslut! Vilket avslut ifrån Rindell! Kolla vilket jobb han står för Panamia mot Gregoire där. Det gör att Timrå de biter sig fast där i offensiv zon och 4-0! Och det där var nog spiken i kistan. Axel Rindell gör det fjärde. Pettersson hittar över till Lytinen som kliver in och sen Rindell och 1-1! En finländare till en annan och då har Timrå kvitterat i SCA Arena. Vi stannar där. Här kommer Hollander till Dahlén. Dahlén med typiska Dahlén-åkningen och så kommer spelet Rindell! Åh, vad vackert! 1-0 Timrå! Frölunda ska in i offensiv zon och så kommer andra vågen inom Hansel. Han är med sig Emil Pettersson inne framför mål. Pääjärvi släpper den där till Rindell och det är 6-2 Timrå. Jonathan Dahlén, Rindell. Där kommer skottet i mål! Enroth har synpunkter på det. Jag vet inte om han tycker att han blir störd på något sätt där, men pucken är i mål. Vedin håller i och så siktar han mot den bortre stolpen. Didrik Strömberg blir det som får ta vid, så du kan skicka vidare för Rindell. Och då är den pucken i mål och det är utjämnat. Timrå är i kamp igen. Hollander. Eronen är Rindell! Rindell för 2-1 Timrå! Ja, det bara smäller till från den finske backen. Axel Rindell. Den där kanonen för ett